Terve! Moro, moro. Moro. Game Time haastattelussa tänään Teemu Väyrynen ja Jesse Paukku. Lähdetään heti tuosta viime viikosta eteenpäin. Että kaksi onnistumista, kaksi kotona, kaksi onnistumista. Mitkäs mietteet siitä? Ei, hyvä tänne on mietteet siitä, että pelattiin pari hyvää peliä siihen ja täydet pisteet sieltä, niin eikä se nyt paremmin voinut periaatteessa mennä. Niin, viime viikon loppuun verraten niin meni paremmin, niin siitä hyvä jatko. Sitten lähdetään heti tuohon viimeisempään otteluun HIFK-peliin. Teikäläiselle kaksi onnistumista, kaksi maalia siinä. Ensimmäinen 1-0 maali ja sitten se viimeinen 6-1 maali. Joo. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Mutta siinä Teikäläinen taas teki oikein esityötä. No joo. Mites siinä? Kyllä Jepukin siinä töitä teki. Luisteli niin kovaa sinne takatolpalle. Itellä melkein kiekko hukkui jalkoihin aluksi. Että hyvä, että sain käännetty vielä sen Jepulle, mutta eipä se toinen maali oli sitten, se oli vähän enemmän sitten Gertsin käsialaa, että itse en siihen niin paljon jo vaikuttanut. Joo, tosiaan, että Keränen veti kaikki puolustajat sinne yhteissuuntaan ja sitten selän takaa kauhean. Hieno syöttö siihen Teikäläiselle, joka oli unohdettu maalin eteen. Olisi helppo pistää. No itse asiassa vähän siinä rupesi jännittää, kun se osui siihen rautaan ja sit vaan suupasin sinne päin, että onneksi meni, mutta oli hienoa, että saatiin palattu hyvä peli ja kun oli vielä Kertsin juhlapeli, niin se oli erittäin hieno ilta. No sitten se S-peli, mitäs siitä aatteita? Miten se päättyikään enää muista niin pitkä aika. Eikö se ollut 5-1 meillä? Joo, taisi olla. No en tiedä, vähän vaikutti siltä, että ei ehkä ässät oikein pystynyt vastaamaan sitten siihen meidän peliin, että oltiin ehkä koko ottelu sitten kuskin paikalla siinäkin, että tärkeä voitto. Kuskin paikalla oltiin kummassakin ottelussa tosiaan, mutta sitten jos mennään siitä eteenpäin, niin KK:ta vastaan emme olleet kuskin paikalla. Tosin he tulevat nyt tällä viikolla täällä käymään, niin onko oppia otettu, onko virheet korjattu vai millä mennään? No joo, tietysti meillä on keskiviikkona aikaa se Rauman peli, että pelataan se nyt ekaa ja mietitään sitten sitä Kouvolan KK-peliä, mutta eiköhän me sitä olla opittu ja että pitää heti alusta asti olla valmiina, että Kouvolassa ei oltu ja nyt kuitenkin kotipeli, niin se vielä korostuu, että pitää olla hereillä. No joo, siis ei, siinä se lähti vähän heti väärille raiteille siellä Kouvolassa ja että semmoista se vähän tää on jääkiekko, että kun kaveri saa pari maalia siihen alle, niin sitten se vähän muuttuu vaikeammaksi. Että nyt oltiin molemmista viime viikon pelissä heti alussa hereillä ja päästiin ehkä sitä kautta vähän kuskin paikalle. Ja oltiin myös tosi tehokkaita molemmissa pelissä, että se oli hyvä juttu, että koetaan jatkaa sitä. Te olette löytäneet kemistrin hyvin. Onko se taustan takia, että kummatti sieltä? Niin, no en tiedä vai onko sitten jostain muualta tullut se kemistri, mutta mutta kai siinä nyt sitten on samanlaista, kun ollaan kuitenkin tietyllä tavalla se Joensuun kiekkokoulu käyty, niin kai siinä sitten joku on, että on vähän niin kuin samoja piirteitä pelaamisessa tai vastaavaa. Eroaako se kiekkokoulu niin paikkakunnallisesti, että onko se niin kuin Joensuusta sellainen ja sitten Hyvinkäältä tällainen ja Vaasasta erilainen vai? No kai se nyt jollain tavalla eroaa, että emme sille osaa niin kuin. Niin kai siinä jossain paikassa saatan painottaa tiettyä juttua, että kyllä se vaikka Kuopiosta Kalpasta, niin kyllä se varmaan tietynlaisia pelaajia pyritään tekemään, mutta ei se nyt varmaan sen kummemmin, että joka paikassa varmaan panostaa hyvin luisteluun nykypäivänä ja taitoon kaikkea, että sitten se on vähän niin kuin henkkot juttuja, mitä haluaa tehdä tai mitä kehittää muuten ja tehdä ekstra. Mikäs teillä on tällä hetkellä kehityksen kohde? Onko teillä mitään kehityksen kohdetta? Ei, täydellinen pelaaja. Sä oot täydellinen pelaaja, se ei kyllä tiedä. Ei, pikkujuttuja. Ei kummempia. Mutta siirrytään sitten tuohon Pinssi piilossa peliin. Otetaan se tähän esille. Tunnette säännöt vai käydäänkö läpi? Voi käydä läpi. Joo. Ei ole paine tullut pelattu. Thank you.
Oliko sulla vai ei se? Oh. En mä aja. Ai ai, kyllä siellä oli. Noin, 1-0. Ai. Onko se nyt myös startti? Ei oo. Voisin vaihtaa. Täällä se on. Ylivoimainen pelaaja. Joo. Eli onneksi olkoon. Kiitos. Totuutta vai tehtävää? Totuutta. Kumpi on parempi maalivahti, Rasmus Reijola vai Pappi Hovin? Molemmat on loistavia maalivahteja. Mutta kyllä me mennään tähän kohtaan maailmanmestarilla, Pappi Hovin. Yes. Kiitos. No niin, näin itsenäisyyspäivään lähettyvillä, niin kysytään semmoinen kysymys, että mikä on Jesse Paukun sotilasarvo, ja oikein vastaaneiden kesken arvotaan 2 ottelulippua.